Paljon on maksaa? 10 milli. Saako? 14. Aika lähellä. No niin, kuitenkin hinta on silleen eri, kun se on private. Niinku beach access sinne. No nyt joutui vähän tämmösiä kuuseva hommi. Ei. En mä oo kuuse. Lateksia vähän kehiin. Tää on kyllä paskin mahdollinen vaihtoehto. Lateksia. Tää on liian joustavaa tavaraa, ei täällä pysy mikään. Jos ongelma on se, että sitä on korkannut nämä sydämet, eli ruuvit ei pidä enää yhtään paikallaan. Ei tommonen lateksi pidä sitäkään vähän, mutta tää on tämmöstä. Olen tosiaan yhden tuolin korjannut. Korjannut eilen jo. Ei se käynyt. Ei se ainakaan klenku enää. Pitää olla jotain vähän parempaa massaliimaa, komposiittia tai jotain, millä saa heti nopeasti ton jämähtämään. Ja ei tarvitsisi pitää, että puristimia joutuu pitää tällä satana lateksilla niin yhtä puolta koko päivä. Vittu menee 2 viikkoa, että saa kaikki tuolit. Liima. Ei mitään järkeä. Mutta elämä on valintoja täynnä. Mut joo, ei mulla taas tähän, että tää on muuta. Ei oo muuta. Ei oo paljon tohon kameraan kerennyt tarttua. Ollu sen verran kaiken näköistä kiirettä tossa. Sitten kun ois jotain kuvattavaa, niin se kamera ei oo mukana syystä tai toisesta. Jos on joutunut äkkiseltään johonkin lähtemään, niin se on semmoista. Tupettajan elämä, mutta ei siinä. On taas nyt vielä pari-kolme viikkoa aikaa. Ehkä sitä yhden videon saa kyhättyä 4 viikkoon, niin se on se kova. Niin paljon tulee muuttujia, että se oma kuvaaminen, se jää niin vähille täällä. Mutta yksi-kaksi joutuu lähteä johonkin ja kamera on jossain repussa tai sitten se on autossa ja sitten pitää mennä toisella autolla. Ei ole helppoa tää elämä, mutta eiköhän tos nyt jotakin videoa aikaan saa. Toivotaan. Katsotaan, palataan astialle. No niin, uusi aamu, maanantai. Taas on tommonen keli. Vettä tulee. Pilviä on aika pitkälle, eli saattanee olla semmonen parin 3 tunnin sade. Tässä lähtee vähän tekee pientä hommaa ja ei jaksaisi, toi sade ei tee kyllä yhtään hyvää iholle, ainakaan mulle. Saa nähdä mitä tulee tänään tämän puolen vuoroja. Tuonnekin jäi aika hyvin tuohon kiinni. Siellä on nämä ruuvit, mitkä on ruuvattu tästä, että se pitää kiinni nämä puolat. Niin täällä on alhaalta revennyt tai loijennut noin. Noi puut, niin eihän ne ruuvit mitään pidä. Ei ole sopivan mittaisia ruuvia, että voisi uusia noi ruuvit, että pitää käydä ostaa vähän pidempiä ruuvia ja laittaa niillä sitten, niin pysyy vähän paremmin. Aika lyhkäiseksi ne oli jätetty noi ruuvit kyllä kokoamisvaiheessa. Se on semmoista. Eli pelkkä kiristäminen ei auta, kun on puu lohjennut. Kyllä ne nyt menee varmaan taas muutaman päivän ennen kuin rupeaa repsottamaan. Joo, semmoista. Kohta pitäisi lähteä vähän tankkaamaan ja nostaa käteistä ja semmoista pientä. Ei ole kerennyt uimaankaan vähän aikaa. Ne on vieläkin tuolla altaassa. On vettä. Meillä on altaassa vettä. Usko tai älä. Siis siellä on hiekkaa edelleen tuolla altaassa. Oi vitsi, mä oon vasta herännyt, niin ei voi odottaa liikoja. Osaisi edes suomen kieltä. Tää on niin tätä. Joo, vähän siivoilin täällä yöllä. Ei oo ihan hirveä järkytys, kun tulee siivoojat tänään. Pikkusen jätin
jätin tota siivoillekin hommia, ettei ne nyt ihan turhaan tätä keittiöä tuu jynsäämään. Onhan täällä paljon tekemistä. Kuitenkin tuli tota hiekkaa myrskyn aikana aika mukavasti, että sitä on täällä pitkin poikin. Semmosta. Eikä siinä. Mä menen röökille ja... Ai niin, mä hukkasin mun vara-akun johonkin tähän kamerasta ja... Ei niinku, ei millään löydy. En tiedä missä, ehkä autossa jossain, mutta täytyy katsoa. Ei mitään, katsotaan taas, kun kerkee tuohon kameraan tarttua. Niin. Jos tulisi jotain muuta mielenkiintoista. Meillä on pihavalotkin vielä näköjään päällä. Tai puutarhavalot. Ajastin on vissiin pikkasen väärässä asennossa. Täytyy käydä kääntämässä. No niin, se olisi kohta Changia. Kello on jotain 4 aamulla, torstaipäivä. Tein sitten tyhmimmän asia ikinä täällä, mitä mä oon nyt yrittänyt välttää melkein 4 vuotta. Mutta poltinpa itteni. Voin sanoa, että on kipeä. Niin kuin näkyy, niin olen täällä ja kauniissa suomalaisvartalossa punertumaan, mutta toi selkä on, että se on paha. Se on niin kipeä, ettei mennä pysty nukkumaan. Kävin ottaa vähän semmoista aloe vera hierontaa sitten vielä palon päätteeksi. En ole ikinä palannut näin lujasti. Ei pysty pitää paitaa päällä ja ei pysty nukkumaan kunnolla. Vessassa käyntikin tuottaa vähän tuskaa. Tänne kun tuutte, niin älkää polttako itteeni. Voin sanoa, ei ole hauskaa. Tuli vähän semmonen extempore. Ruvettiin pesemään tota laivan kantta ja... Tai mä rupesin pesemään ja... 2 tuntia jynssäsin sitä kantta siellä. Ei oo kivaa. Käytiin ensin vaan tossa kylällä pyörähtämässä ja... Ei oikein ollut mitään sitten mukana ja... Jäätiin sitten suoraan tosiaan siihen veneelle. Putsailee, niin päätin sitten ottaa fiksuna miehenä paidan pois. Todella hyvä idea. Mutta kun kerran jotain tekee, niin ei tarvitse tehdä toista kertaa. Se on aika varma. Tänne ei oikeastaan kuulu paljon mitään muuta. Vettä tulee ihan perkeleesti. Joka päivä. Sähköjä on poikki ton tosta viime yö. Tai no illalla. Illalla joskus. Olisiko ollut 9 aikaa? Menisi koko saarelta sähkökin. Taisi tulla takas joskus 10 aikaa. Ei se nyt silleen mikään pitkä katko ollut. Mutta. Muutenhan tää on ollut vähän tämmöstä hektisen haipakkaa tää niin sanottu lomailu. Ai perkele. Mut ei siinä taida mennä takaisin tuonne sänkyyn. Kattoo jos olisi vaikka vähän nukuttu. Niin joo, toi... Ne vähän uumoilee, että tänne ei rajoja aukastais kuin vasta ensi vuonna. Se on pitkä aika. Se on 5 kuukautta. Melkein 1,5 vuotta vielä, että pääsee turistit tänne. Ja nyt on ollut vähän ongelmia päästä semmoistenkin, joilla on työlupani tänne maahan. Aika mielivaltaisesti tuntuvat nyt porukkaa käännyttävän. Tää on vähän tämmöstä. Ei hirveen hyvältä vaikuta kyllä. Tuollain niinku turisteja ajatellen ja muitakaan ajatellen. Että jos täällä on jo, niin täältä ei kyllä kannata lähteä mihinkään ulkomaille. Voi olla aika varma, ettei pääse takaisin. Jotkut on päässyt kyllä, mutta tiedän tapauksia, joilla on työlupa. Viisumit on kunnossa ja kaikki. Niin eivät ole päässyt takaisin, vaikka niiden pitäisi päästä, joilla on työlupa. Ei siinä mitään. Katsotaan taas tuossa jonkun ajan päästä. En kyllä tiedä yhtään, koska kunnon materiaalia saisi kasaan. Vettä tulee ja hirveä keli on. Ja aina kun tulee vettä, niin tulee ihan jumalattomasti. Niin ei ole silleen kivaa. Mutta joo, tuolla ja on jatkanut korjateja. Pikku puuhastelu. Mutta joo, voittakaahan siellä Suomessa tai missä ne olettekin, niin
pärjäällä vielä puolisen vuotta, niin päästä tänne päin tulemaan. Jos vaan pääsee, niin kannattaahan tänne tulla käymään. Ei mitään, hyvät työt ja katsellaan.